Tervepä terve itse kullekin säädylle. Tänään kuulette Suomen kansan muinaisia loitsurunoja, jotka Elias Lönnroth, tuo haaparouskun näköinen mies, on iloksemme kerännyt. Tämä teos on painettu Suomalaisen kirjallisuuden seuran kirjapainossa vuonna 1880 ja sisältää lukemattoman määrän erilaisia loitsuja ja vinkkejä kaiken hyvän ja pahan varalle. Esimerkiksi kovissa kuoleman tuskissa kierrettiin sairasta virsikirjalla kahdesti myötä ja kerran vastapäivää. Sanotaan senkin helpottaneen tuskia, jos heitti kissan kuolevan rinnoille. Jos lapsella oli levottomuutta ja yöitkua, jos se oli semmoista vähän helpompaa laatua, ettei kauhean vakavaa, niin sitä poistettiin sillä lailla, että kierrettiin lasta kirveellä 3 kertaa, jonka jälkeen kirves pantiin lapsen tyynyn alle. Jos siitä ei ollut apua, niin pantiin lapsi käsikiven päälle, toisella kädellä pidettiin lasta siinä ja toisella pyöritettiin kiveä. Ei lasta, vaan sitä kiveä pyöritettiin. Sillä aikaa joku toinen kävi 3 huoneen ympäri ja kysyi joka kerta ovelta, mitä jauhat? Johon se kivenpyörittäjä vastasi, jauhan yön itkettäjäistä, päivän valvottelijaista, maalta rauhan raastajaista tai vahan tavoittajaista. Samalla tavalla pyritään estämään lasta kierrosilmäiseksi tuleman, mutta silloin pyörittäjän tulee vastata, jauhan päätä pyörivätä, silmiä läpäjäviä. Sitten jos lapsi oli vähän kovemmin sairas, niin sitten piti lämmittää sauna. Ja kylpyveteen pantiin ruskea sammakko, jonka selkään vasemman käden nimettömän sormen kynnellä oli piirustettu 5 kantaa, eli tuttavallisemmin pentagrammi. Jos sammakkoa ei saatu, niin kuin joskus käy, niin sitten laitettiin joku mynttiraha sen sijasta. Sitten kun lasta kylvetettiin, niin loitsija sanoi esimerkiksi näin. Jos olet suilla suuvittuna tahi saatettu sanoilla, pahasilmäisten panoilla, katehisten katseloilla, nyt mä karsin, nyt mä katkon, pulmasäkit puhki ratkon. Sitten kun sitä oli tehty jonkin aikaa ja kun loitsija oli useampia kertoja sormiensa välitse sylkäisyt, niin sitten hän pisti 2 vasemman kätensä sormea lapsen suuhun ja nosti kitalakea ylöspäin. Sitä tehdessä joku toinen loitsijan kanssa yksissä puuhissa oleva kulki 3 kertaa ympäri saunan ja kysyi joka kerralla ovenraosta, mitä teet? Joihin kysymyksiin loitsija vastaa, nostan yön itkettäjäistä päätä pyörimättömäksi, aivoja asettumahan. Lopulta vietiin vasta ja kylvetysvesi sammakkoineen tai rahoineen ja viskattiin tielle ja lausuttiin ahavalle liiat linnut, tuulille pahat pakinat. Sitten jos korppeja, variksia tai harakoita lensi tavaroiden luo, niin se oli hyvä merkki lapsen pikaisesta paranemisesta. Että siitä vaan nyt sammakkoja keräämään. Jos hikka vaivaa, niin sitten on aika hyvä yrittää seuraavanlaista temppua. Eli ei kertaakaan saa hengittää ja 3 kertaa pitää perätysten lukea. Mene nikka niineen, nikka toinen tuoheen, 3 koivuun, 4 neiteen, 5 viitaan, 6 kuuseen, 7 seipääseen, 8 kannolle, 9 uunin päälle. Sano 3 kertaa nopeasti peräkkäin. Ja koita olla menettämättä tajuntaasi. Niin sitten loppuu hikka. Sitten jos on tullut paleltuma, niin kuin tässä nyt kohta talvi tulle jollottaa, niin siihenkin löytyy aivan erinomainen konsti. Tätä mä ajattelin itse kokeilla nyt
tulevana talvena. Eli otetaan hevosen jäätynyttä kusta ja se keitetään ja sitten se käytetään voiteeksi. Ja sitten jos oli synnytystuskia, ja silloinhan ei ollut mitään epiduraaleja eikä mitään semmoisia muita ilokaasuja, niin ei haittaa. Kuule, oli loitsija keksinyt erinomaisen konstin. Hän kävi terävä viikate kädessä, kolmesti vastapäätä ympäri saunan, jossa se lapsivaimo makasi. Eli siis se nainen, joka naisoletettu, joka siellä lasta oli synnyttämässä. Ja kosketteli sillä viikatteella seinää. Ja sitten vielä vähän lisäksi saattoi äkki arvaamatta murtaa jonkun kiven kiukaasta alas, jotta se synnyttäjä säikähtää. Niin siinä pelko perseessä päkistät sitten sitä kakaraa pihalle. Ja nyt kun joulu alkaa olemaan pikkuhiljaa kohta käsillä, nyt on kaupoissa jo joulukalenterit ja suklaat ja muut vastaavat. Nyt eletään siis lokakuuta. Mutta siis ähky on varmasti monien vaivana tuona ihanana pyhänä. Niin ähkyn poistamiseksi otettiin 9 pientä leivänpalasta, joihin luettiin ähkysanat 9-kertaisesti. Ja sitten ne syötettiin ne leivänpalaset sille ähkyn vaivaamalle ihmiselle. Että jos oli jo valmiiksi massu ihan pullolla täynnä, niin sitten vielä 9 leivänpalasta tungettiin sinne naamariin. Ja eikä siinäkään vielä kaikki, tähän ei riitä, vaan sitten piti puhaltaa hänen oikeaan sieraimeen. Nyt keskity. Nyt eka oikeaan sieraimeen puhalletaan. Ja sitten pitää sanoa, tuossa ähky on sun henkes. Ja sitten pitää puhaltaa myös sinne vasempaan sieraimeen. Mutta sinne sanotaankin sitten, että tuossa ähky on sun voimas. Että vähän lisää ilmaa sinne massukkaan. Niin sillä pitäisi lähteä ähky. Ja sitten on myös erilaisia parannusloitsuja. Että jos halutaan parantaa joku vaiva, niin esimerkiksi jos nyt ampiainen tulee ja pistää, tekee pipikkää, niin sitten voi loihelausuen loitsun. Ampiainen angervoinen, ken käski pahalle työlle kehnolle kehotti, kuka hullu höynähytti, mielipuoli vimmahutti, pistämähän piikilläsi tuota ihmisen ihoa. Elää ammu ampiainen, elää pistä piikki lintu. Ethän lintu lienekkänä, jos et pidä piikkiäsi. Pistä piikkisi pinohon, katajahan kannuksesi, nuolesi kivehenkisko, karahuta kalliohon, kytke siipesi kynimet, kärsä käännä käppyrähän, tahi ammu itseäsi, toukkiloitse toisiasi. Ammu ilman aikojasi, kivilöitä, kantoloita, kuusin kerroin kumpiakin. Mul on hiekkainen hipiä, rauankarvainen kamara. Ja jos hammasta särkee, niin sitten pitää lausua poies lukki leukaluista, haihu hakki hampahista, ilkeä ijen lihoista, puremasta järsimästä, hammasta hajottamasta, leukaluuta luistamasta, pääkamua kaivamasta. Heitä tuonne hernehesi, tuonne paiskoa papusi. Suen kiljuvan kitahan, leveihin leukaluihin, suuhun suuren perkelehen, paholaisen parran alle, tuonen hauvin hampahisin. Kyllä lähtee. Ja kuppatautiinkin oli oma loitsunsa, mutta toivottavasti sitä ei nyt tarvitse. Niin jätän sen nyt lukematta. Mutta sen huomasin tätä teosta silmäillessäni, että aivan helvetisti oli käärmeen puremiin liittyviä
loitsuja. Että nähtävästi se on ollut aika yleinen vaiva silloin muinoin, että käärme tulee ja nappasee. Niin siihenkin on aika messevä loitsu. Tuonen toukka, maan matonen, kyy vihainen, kyymeläinen. Tiedän mä sinun sukusi, vaan en konna karvojasi. Onkohan se hiien karva, pirun karva, pilven karva, tuulen karva, tuiskun karva, sään karva, satehen karva, lumen karva, luskan karva, maan karva, mataran karva, puun karva, kanervan karva, pajun karva, tuomen karva, lepän karva, lemmen karva, kukan karva, kullan karva, kulon karva, kellan karva, kiven karva, kannon karva, rauhan karva, vasken karva, maholehmän maijon karva, sinen karva, sirkun karva, kaiken ilman kaaren karva, karva taivahan 9, enkä huoli karvoistasi, minkä karva lienetkänä, itse karvasi valitse. Siinä oli aika paljon karvaa. Mutta jos ei karvat nyt oikein hotsita, niin sitten voi kokeilla tämmöistä. Kyy vihainen, kyymeläinen, käämeläinen, pois minä sinun manoan, ei täällä sinun sijasi. Kule kurja kursikkohon, heilahuta heinikkohon, kaaloa kanarvikkohon, resukkohon aijan alle, tunge pääsi turpehesen. Mätän mattahan sisähän. Mättähässä sun majasi, alla turpehen tupasi. Jospa tuolta pääsi nostat, pääsi survon huhmaressa, pieksen petkelen terällä, kielisi kivellä jauhan. No sitten löytyi loitsu myös siihen hikkaan, että jos se ritirampsu tuossa aikaisemmin mainittu ei toimi, niin sitten voi kokeilla myös tämmöistä. Mene Nikka Niinistöhön, minä niinen kiskojaksi, mene Nikka Tuohistohon, minä tuohon kiskojaksi. Ja tätä toistettiin sitten niin kauan, kunnes se hikka lähtee. Ja kyllähän se toimii. Tarpeeksi kauan, kun jaksaa tätä jauhaa, niin kyllä se hikka lähtee. Sitten oli ihanasti täällä myös, jos painajaiset ahdistaa. Kun nykypäivänä elämä on vähän tämmöistä persettä, niin sitten voi tämmöisen lausua, jos tulee tämä nykyajan ahdistus myös sinne uniin. On minulla säkki alla, säkki päällä, puntari peräni alla, johon panen painajaiset, hien kuolijat kokoan. Kun ei siitä apua olle, rahko rauta saappahassa, kiertävi kivistä vuorta, se panevi painajaiset alle orren, alle parren, alle rautaisen katoksen, alle kellon kielettömän. Tai sitten voi kokeilla rahko rauta saappahassa, kiertävi kivistä vuorta, pane rahko painajainen alle orren, alle parren, alle rautaisen katoksen, alle kellon kielettömän, kun ei siitä kyllin liene eikä tuostana tottele. On minulla mittaporkka, puntari peräni alla, on säkki pääni alla, säkki alla toinen päällä, johon pane painajaiset, hien kuolijat kokoa. Sitten täällä on myös loitsu ruttoa vastaan. Se nyt ei ehkä nyt ihan tähän hetkeen sovi. Ei nyt hirveästi ruttoa taida olla, ainakaan täällä missä minä elelen. Mutta voin mä sen silti tässä nyt äänen lausua. Oi rutto punainen kukko, ellös tulko näille maille. Tiedän mä sinun sukusi, tiedän syntymäsiasi. Sie synnyit sotakeoilla, miesten tappotanterilla. Tuol isosi, tuol emosi, tuolla valta vanhempasi. Asu ulkosaariloissa, luotoloissa longottelee, meren rutjan partahalla, äärettömän äprähällä. Et siellä sijoa saane, mene tuonne kunne käsken,
vuoksen koskehen kovahan, kinahmehen kauheahan. Et siellä sijoa saane, tuonnema sinun manoan, manalan ikimajoille 9 sylen syvähän. Ja mitä täältä myös luin, niin täällä on myös loitsu sisiliskon puremiin. En sinusta tiedä, mutta minua ei ole kyllä koskaan sisilisko purru. Tai jos puree, niin se nähtävästi on aika vakava asia. Niin siihenkin löytyy kuule lääke. Sisilisko hiien silmä, kihonen kähösen poika. Ikitetty äijön poika, kyllä mä sukusi tiedän. Sie olet vaskesta valettu, kasarista kasvatettu. Maon vimmel, maon vemmel, pääpuikko panulan neijon, jouhiparran jouttama. Halliparran hautelema, tule työsi tuntemahan, pahasi parantamahan. Juovos viinana vihasi, olunna omat pahasi, läpi luisen leukaluusi, läpi siimasi sinisen, läpi haiku hammastesi, alle laihan päälakesi, alle kylmän kylkiluusi, alle ainoan napasi. Sisiliskolla ei kyllä minun tietääkseni ole napaa, kun eikö ne synny niin kuin munasta. Mutta mistäpä minä mitään tiedän. Ehkä niillä sitten on napaa jossain. Sitten jos alkaa yskittää, se on nyt tätä syksyn aikaa. Kaiken maailman pöpöt jyllää. Ihmiset ei enää pese käsiänsä ja raapii persettä ja ties mitä muita aukkoja. Niin sitten iskee yskä, saatana. Niin se mitä yskäytänsä ehtii, niin vois kokeilla tämmöstä. Mist oot yskä yhtynynnä, räkätauti tarttununna, kun liet yskä tuulen tuoma, vihmahisen viskoama, ahavaisen antelema. Mene tuulen tietä myöten, ahavaisen askelia. Mene hongista hohisten, petäjissä piehtarojen. Lienet vanhoista akoista, mene yskä Akkalahan. Akkalasta Ukkolahan, siellä sua kaivatahan. Tulevasi toivotahan. Anna aakkojen rykiä, koukkuleukojen kokea, ukkolojen uikutella, partasuijen paukutella, rykiä rykissä niskoin, panna selkä paahtehessa. Että toivotaan kaikkea pahaa lähimmäiselle. Sitten olisi myös vähän lisää taikaloitsuja. Kuule, näitä on vaikka kuinka ja paljon. Mutta jos olet kalamiehiä tai naisia tai kalaoletettuja, niin tämä olisi hyvä niin kuin kesälle. Ahven ainoinen kalanen sekä hauki harva hammas. Tule onki ottamahan, väkärauta vääntämähän, kiverä kovettamahan, siimoa sivaltamahan, vapoa vetäisemähän. Jo nyt on ongen ottoaika, kiverän koverrusaika, väkärauan vääntöaika ja siiman sivallusaika. Tule suulla suuremmalla, leuvoilla leveimmillä, hampahilla harvemmilla. Tule ja tule välemmin, muiden ongista ohitse, muiden siimoista sivuitse, kohti minun onkeani. Ota onki, niele niekla, koppoa kovera rauta, siima suoraksi sivalla, vapaa vääräksi vetäise. Minun on siimani simaiset, minun onkeni metiset, minun maimani makeat, muilla on siimansa sitasta, muilla onkensa okaiset, muiden maima tervoin tehty. Tämä toimii erittäin hyvin nyt syksyllä, kun vettä sataa ja kaikkia vituttaa. Ja miksei nyt kesälläkin ja talvella ja yleensäkin aina. Että kun halutaan, että ei sataisi niin paljon sitä vettä, niin sitten yhdessä, yhteen ääneen voidaan sitten lausua näin. Mene pilvi Pietolahan,
Siellä vettä tarvitahan. Siellä on kaikki kuivillahan. Kaikki kaivot kuivanehet, lähtehet läkähtynehet, ojan pohjat onttunehet. Ukot uunilla palavi, akat saunan lautasilla, lapset lautojen perällä, akat vanhat kiukahalla, löylyn luojat kynnyksellä, pojat portahan välihin, piiat pihti puolisiin. Siellä on käymättä aluet, siellä lapset ristimättä, kastamatta kaikki tyyni. Eli jos asut Pietolassa, niin otan osaa. Sitten vielä lopuksi teille kaikille yhteisesti lausun läksiäissanat läävämadolle. Mikä vittu on läävämato, niin sitä ei tarina kerro. Mutta joka tapauksessa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Läävämato lälleröinen, lumenkarva lulleroinen, suikulainen, puikulainen, koskipaikka pallukkainen, joko nyt suureksi sukesit, et sä silloin suuri ollut, kun olit vyöllä vyöllisinä, naisten reijellä remuilit, solki olit vanhan Väinämöisen, vyölappa Kalevan pojan. Etkä silloin suuri ollut, päät et pystössä pitänyt, kun sa sontahan solahit, kuhan kulmujen sekahan, lääväsessä lääkäröihit, sonnassa sokeltelihet, viikon virtsassa makasit, kuukauden hevon kusessa.